kattokaa, ettei sit käy niinku minulle. Joo. Että oli ajanut kuplalla kaverissa kanssa, niin kaveri oli sanonut Saksassa, että täällähän on kylmä, vaikka lupasit, että on lämmintä. Kaveri oli alkanut huutamaan, että mulla on hikiki! Ja paukuttaa turpaan sitä siihen niin penkkiin. No rantahommat on semmosia, että ne on tämmösiä pieniä niinku niemiä. Just. Että ne joutuu sitten kiertää jokaisen yksitellen, se on aina 50 kilometrin lenkki. Kiinni. No ollaan hikiki. Siellä on se haarukka siellä yhdessä muovikassissa. Joo, ongelma on siis, tällä. Neste ei painu koko. Aha. Se on vastassa siellä, sitä ei saa se. Traktori. Yep.